sairaala. Facebook aiheuttaa riippuvuutta ja aggressiota. Ennen kaikkea aggressiota. Tämä vihakki tärähtää itseoikeutetusti listasijalle 7. Niin Facebook on kyllä paras tapa ikinä kertoa ihmisille asioita, joita kukaan ei halua kuulla. Jos sä niin työpaikalla sit kertoisit koko ajan, mitä sä oot syönyt, miltä koirasi näyttää ja kuinka pitkään olet lenkkeily ja missä, niin saisit vittu turpaan. Facebook on niin kuin aikuisten hiekkalaatikko. Kun ei ole mitään tekemistä, niin sitten ollaan siellä pyörittää. Se on vähän niin kuin sen tori, missä pyörittiin nuorena. Tai kadut, jossa räittiin ja puhuttiin paskaa. Nyt se voi tehdä kotona. Ihan vaan. Näppäilee sinne, että mitä tällä hetkellä. Nyt mä istun, jaha, no sehän kiinnostaa paljon. Ja sitten tulee näitä ihania sanontoja, että joko olet updateannut blogisi tai freesannut statuksesi. Siellä pitäisi olla, että joko olet hankkinut elämän. Siis Facebookissa iltansa viettävä aikuinen on vähän niin kuin metrossa Harry Potteria lukeva keski-ikäinen. Ei ehkä rikospoliisi asiaa juuri nyt, mutta ennemmin tai myöhemmin taikasauva huipsahtaa väärään paikkaan. Siis mulla ei ole Facebookia, mä käytän sitä Harry Holkeri-menetelmää old school, eli updateaan ympäristöäni sanomalla asioita ääneen. Että minä juon nyt kahvia, minä käyn nyt paskalla, en ehtinyt. Tai lue kirja. Tai jos haluat kavereita, niin soita. Toivon, että tulisi sähkökatkos ja näkisi, kun nämä ihmiset pyörisivät. Miten siis oikeasti nyt kaikki ei tiedä, että mä kävin äsken vessassa. Ihan oikeasti. Miten tämä porukka, josta kunnioitetaan mitä milloinkin, niin miten me voidaan elää nyt tällä hetkellä? Miten me ollaan tähän astikkaan voitu elää? Facebook on sietämätön, se on saatanan keksintö. Pidättäkää hengitystä, tämä on Mainoskatko.